Artti, mikä fiilis? 4. päivä aukenee. Vähän painaa, kohta pääsee kotiin. Erittäin hyvä fiilis. Mä pelkään koskea kadulla. Pelkään seistä valokeilas. Tervetuloa Patterin taikanurkkaukseen! Terve moi Pekko! Terve! Haluaisitko toimia avustajanani? Kyllä maar. Yes! Lahteen täällä sataa hyvin paljon. Tässä on vielä aika puoli tuntia keikkaa. Katsotaan miten käy. Tykätä saa, mutta ei tarvita. Päädyin suoraan kadulta Radio Voiman toimitukseen haastatteluun. Joo, kato, tää nimittäin tänne ei tulla ilmoittaa. Oletteko valmiina? Kyllä. Simmisala! Pylsälä! Hui! Kuka sinä olet? Raha on liian 2013 valuuttaa. Megaforce. Coca-Cola. Kierto ohi. 10 keikkaa, 10 kaupunkia. Ruvetaan pakkaa autoa. Terve Niko. Moi. Hetkinen. Nyt tässä autossa on kyllä joku pannu. Ei hemmetti, niin on.